No, Ilveksen keskushyökkäjä Turo Asplund tuli juuri loukkaantumisen jälkeen takaisin kokoonpanoon ja tänään kotiottelussa Kalpa oli vahvempi. Mikä ottelusta teki niin vaikean tällä kertaa? No, itse tehtiin se mun mielestä vaikeaksi, että ei oltu ihan valmiita pelaan. Kalpa tuli paljon kovempaa siihen ensimmäiseen erään mitä myöhä. Mielestäni päästiin paremmin koko ajan peliin mukaan, mutta ei se sitten riittänyt kuitenkaan voittoa. Kalpan pelityyli on aika tunnettu, että se on semmoinen kiekotteleva, niin olisiko teidän pitänyt ihan pelitaktisestikin paineistaa kovemmin heti alusta? No en mä usko, että se oli siitä kiinni mistään taktiikasta, että kyllä me ihan järkevällä taktiikalla mun mielestä lähdettiin, siinä ei ollut sitä vikaa, vaan että kyllä se oli niinku korpien välissä, että ei ollut tänään vaan ihan riittävän latautuneita, että vaatii kuitenkin niin paljon, että pystytään voittamaan. Niin, joukkueella on tosi pitkä, semmoinen hyvä kausi takana ja peli on kulkenut, niin hiipikö tässä nyt semmoinen hyvä olopusero sitten vähän? No, vaikea sanoa. Voi olla, että se ehkä pikkasen on sitä, vaikka sitä kukaan tietysti haluaisi myöntääkään, mutta ehkä siis talitajuisesti vähän voi olla jotain sellaistakin, mutta vaikea sanoa, mistä johtuu. No, sä palasit itse tuossa loukkaantumisen jälkeen kehiin pitkästä aikaa taas, niin miltä se oma peli nyt sitten tuntuu? No, kyllähän se vielä vähän hakemista on, että pari peliä tosi vasta takana, niin ehkä jopa vähän vaikeampaa ollut mitä odotin, että olisi, että hirveän usein on loukkaantuneena ollut, että mutta siitä huolimatta kyllä itsekin pitäisi pystyä parempaa, mitä tänään esitin tuolla kentällä, ja viikonloppuna näin on sitten tehtävä. Sulla oli tosiaan ketjukaveri, nyt pelaa Steven Zalewski, joka tuli kesken kauden joukkueeseen ja on myöskin aika umpisentteri, niin kuinka ne roolit meni näin päin, minkälainen ketjukaveri hän on? Ehkä mä olin vielä se enemmän umpisentteri kuitenkin, että hän on joskus pelannut ja laajassakin ja mä en ihan muutaman yksittäisen peliin, niin ehkä sen takia meni näin päin. Ja vielä meillä on ketjunakin tekemistä, että hirveästi ei olla pystytty luomaan maalipaikkoja, mutta kyllä taitava pelaaja on kuitenkin kyseessä ja semmoinen pelirakentaja tyyppinen enemmänkin näkisi hänet kuin maalintekijänä. Varmasti hyvä pelimies, kun saadaan muutama peli tuohon alle, niin varmasti hyvä tulee vielä. Jes, joo, kiitti paljon. Kiitos.